että miten kaupunkisuunnittelu sitten voi tukea tuota, tuossa tuli selvästi esille, että on myös alueellisia eroja ja näyttää siltä, että ainakin kulttuuripalveluiden saatavuus vaikuttaa siihen sitten kulttuurin käyttöön. Mutta hyvinvointi- ja kaupunkikehittämisen yhteistyön malleilla ja tutkijatohtori Sari Hirvonen Kantola Oulun yliopistosta. Ole hyvä. Kiitos. Hyvää päivää kaikille. Toimin tosiaan tutkijatohtorina Oulun yliopiston arkkitehtuurin tiedekunnassa. Ensin sananen ikään kuin omasta historiastani. Alun perin lähdin ensin tutustumaan kaupunkisuunnitteluun sen historian kautta. Katsoin kokonaisen kaupungin kehitystä 50 vuoden ajalta. Se oli oikeastaan minun kaupunkisuunnittelun korkeakouluni siinä mielessä, että se kertoi, että mitä kaupunkisuunnittelulla voidaan saavuttaa puolessa vuodessa vuosisadassa. Ja mitä motiiveja ikään kuin kaupunkisuunnittelun keinoin on edistetty siinä aikana. No sen jälkeen sitten jatkoin tutkijan uraani ja matkaa eteenpäin. Lähdin penkomaan sitä, että millä tavalla käytännössä kaupunkisuunnittelutyötä kunnissa ja kaupungeissa tehdään. Nyt sitten matka on jatkunut ja tällä hetkellä lähinnä tutkin ja tarkastelen sitä, että mitenkä sitä työtä voitaisiin tehdä tulevaisuudessa. Erityisesti olen siis tarkastellut sitä, että minkälaista yhteistyötä kaupunkisuunnittelun kaupungin kehittämiseen kuuluu, miten se voisikaan sujua. Ja käytännössä sitten tätä kehittämistyötä teen erityisesti Oulun seudulla, Oulun innovaatioallianssissa, jossa meillä on tiettyihin teemoihin painottuvia ekosysteemejä, myös sellainen kuin vetovoimainen pohjoinen kaupunki ekosysteemi. Se on innovaatioekosysteemi ja siellä nimenomaan tavoitteena on tehdä monialaista yhteistyötä ja kytkeä myös innovaatiotoiminta kaupunkikehittämiseen. Arkkitehtuurin tiedekunta, meillä laajemmin ottaen tutkitaan siis suunnittelua. Suunnittelua toimintana ja myös sellaista tutkimusta tehdään, joka palvelee suunnittelua. Voidaan esimerkiksi tuottaa tietoa, joka palvelee sitä, että mitenkä kuntia pitäisi, siis maankäyttöä pitäisi suunnitella, jotta se edistäisi hyvinvointia. Erityisesti tarkastelemme sitä, että mitenkä kaikki näkökulmat oikeastaan liittyvät rakennetun ympäristön eri mittakaavojen suunnitteluun. Kyse voi olla ihan lähiympäristösuunnittelusta, rakennussuunnittelun mittakaavasta, kaupunkisuunnittelun mittakaavasta tai sitten yhdyskuntien suunnittelusta. Siinä vaiheessa, kun minulla oli tilaisuus tarkastella useampien eri kaupunkien kaupunkikehittämiseen liittyvää yhteistyötä, niin tärkeä havainto, minkä siellä tein, on se, että ensinnäkin käsitys siitä, että ketä kaikkea siihen paikalliseen hyvinvointiryhmään siellä kuuluu. On hyvin paljon erilaisia käsityksiä siitä, että mitä toimialoja ikään kuin luetaan siihen hyvinvoinnin johtoryhmään. Se saattaa käsittää jossakin sivistys- ja kulttuuripalveluja, jossakin sitten sen kaverina on sosiaali- ja terveys- tai hyvinvointipalveluja. Nämä kaikki toimialojen nimethän, niin kuin hyvin tiedätte, ne ovat muuten erilaisia joka paikassa. Sitten ikään kuin äärilaidassa on se joukko kuntia ja kaupunkeja, jotka lukevat myös elinkeino- ja innovaatiopolitiikan siihen joukkoon. Eli tässä diassa nyt on esillä se koko setti toisesta äärilaidasta toiseen äärilaitaan, jotka minun nähdäkseni voivat ikään kuin koko skaalalla kuulua sen hyvinvointiryhmän työn alle. Jos katsotaan ensin sieltä elinkeinopolitiikan vinkkelistä, niin yhteistyöllä voidaan edistää sitä, että tartutaan olemassa olevien markkinoiden tarjoamiin tilaisuuksiin silloin, kun ne tulee siihen käsille. Juuri meidän kuntaan, kiitos, tämä maankäytön suunnitteluhanke.
tässä moodissahan kunnat muuten aika tavalla sitten kilpailevatkin seudullisesti. No sitten sellaista yhteistyötä on, joka tähtää olemassa olevien markkinoiden muokkaukseen. Tästä nyt esimerkkinä voisi antaa sen, että joku on onnistunut hankkimaan sinne kuntansa alueelle jonkin kauppakeskuksen tuonne suurten liikennevirtojen varteen. Tokihan se sitten muokkaa paikallisia markkinoita sillä osa-alueella, mikä sen yrityksen toimiala sattuu olemaan. Idea Park. Ja näin poispäin täytyy ne mainita tässä vaiheessa. No sitten se kaikkein haastavin ikään kuin tällä saralla, mitä tulee maankäytön suunnitteluun ja elinkeinopolitiikan yhteistyöhön, on uusien markkinoiden luominen. Siis tämä on nyt toisaalta se polku, joka johtaa kaikkein hedelmällisimpään yhteistyöhön, sekä siellä kunnan sisällä että seudullisesti. Uusien markkinoiden luominen ei ole ollenkaan helppoa. Siihen liittyy hyvin tyypillisesti innovaatiotoimintaa, ja se on äärimmäisen arvaamatonta monitoimialaista yhteistyötä. No sitten se ikään kuin puoli, jossa maankäytön suunnittelu tekee yhteistyötä siellä sivistys- ja kulttuuritoimialan tai hyvinvointiterveyspuolella, niin meillä oli tällainen hanke kuin eheyttämisen edellytykset, jossa tarkasteltiin lähiökehittämisen hanketta ja ikään kuin tunnistettiin sieltä yhteistyöstä sitten yhteisiä motiiveja ja täysin siis välittämättä mistään toimialarajoista. Me otettiin tällainen erivapaus tutkijoina siinä hankkeessa ja katsottiin, että jos meillä ei olisi minkäännäköisiä rakenteita, niin mistä tässä yhteistyössä oikeastaan olisi kyse? Todettiin, että yhteistyö suuntautui erityisesti joko siihen, että sen yhdyskunnan identiteettiä pyrittiin vahvistamaan, tai sitten oli sellaista yhteistyötä, joka kohdentui tietynlaisten esimerkiksi maankäytöllisten rakenteiden muokkaamiseen, tai sitten palvelumuotoiluun. Tuo Turun esimerkkihän nyt näistä sopii erityisesti tuohon palvelumuotoilun lähestymistapaan. No monesti sitten törmää sellaisiin ajatuksiin, että elinkeinopolitiikka ja hyvinvointipuoli silloin, kun ne samassa kunnassa sijaitsevat, niin ikään kuin ovat vähän kilpasilla keskenään. Toinen tuo rahaa kuntaan ja toinen on sitten sitä vienyt tai tarvinnut. Mutta käytännön yhteistyössä tällaista ikään kuin mustavalkoista jakoa ei kannata tehdä. Tässä on nyt edelleen tarkasteltu yhtä lähiön ikään kuin suunnittelukeissiä ja todettu, että meillä on hyvinkin sävykkäitä tapoja ikään kuin ottaa haltuun sitä markkinakontekstia myös silloin, kun tavoitteena on se ikään kuin hyvinvoinnin lisääminen siellä alueella. Tämän ikään kuin keissin toimijat olivat yllättyneitä siitä, että hetkonen, meillähän on yhtä aikaa käytössä tämmöinen työkalupakki, ja riippuen siitä, mitä valintoja me tehdään sen alueen kehittämisen eri vaiheissa, me saadaan erilainen lopputulos. Se ikään kuin markkinakonteksti on sillä tavalla oleellinen lähtökohta joka tapauksessa, että täytyy tunnistaa, että onko se alue niin sanotusti stagnaatiossa vai kovassa vedossa kehittymässä niin, että siellä on ikään kuin taloudelliset edellytykset jo markkinavetoisesti, vai tarvitaanko sitten sieltä kunnan puolelta tällaisia vivuttavia toimenpiteitä. Ja näitä nyt sitten voidaan ikään kuin tasapainoilla sen suhteen, että tarvitaanko nyt tämmöistä markkinakriittistä lähestymistapaa, jota on teoria oikeastaan. Mutta kyse voi olla siis julkisinvestointisuunnittelusta, että investoidaan kunnan puolesta todella näkyvästi esimerkiksi johonkin monitoimitaloon, joka sitten saa kehityksen liikkeelle siellä alueella. Jos markkinat on jo kovassa vedossa, niin tällaista investointipäätöstä ei välttämättä kunnan tarvitse tehdä,
vaan se ikään kuin kehitys voidaan jättää siellä vaikkapa yksityisten asunto-osakeyhtiöiden vetämiseksi, jos niitä sitten rohkaistaan ja tuetaan sillä sarallaan. Toisaalta jo ostoskeskus oli tässä keississä tämmöinen driveri, jonka odotettiin saavan liikkeelle kehitys, mutta se ostoskeskus sitten tarvitsi tietynlaisia tukitoimia, jotka liittyy lähinnä aluebrändäämiseen ja sen ostoskeskuksen imakon kohottamiseen ensin, jonka jälkeen sitten se kehitys lähti liikkeelle siellä alueella. No, todettiin siis, että jos ajatellaan sitä maankäytön suunnittelua ja hyvinvointia edistävien tahojen yhteistyötä, tässä vaiheessa en nyt määrittele niitä enää sen tarkemmin, niin meillä on identiteetin vahvistamiseen tähtävää työtä. Sitten on niitä ikään kuin isompia fyysisiä rakenteita esimerkiksi, joita vahvistetaan ja palvelumuotoilua. Nämä on ikään kuin työprosesseina, yhteistyöprosesseina sellaisia, että ne etelevät aikamoista eri vauhtia. Tuossa identiteetin vahvistamisessa ollaan tekemisissä yhdyskuntien ja asukkaiden tarpeiden ja arvojen tunnistamisen kanssa. Se on pitkäjänteistä työtä ja ikään kuin tunnuslukujen seuraamista ja niiden muutosten havaitsemista. Kun taas sitten, kun tavoitteena on edetä rakenteita muokkaamalla, niin ne on semmoista niin kuin keskipitkän tähtäimen toimintaa. Pitää tunnistaa jotakin sellaisia merkityksellisiä projekteja, kohteita, joita lähdetään viemään eteenpäin ja joilla olisi sitten se toivottu vaikutus. Suorituskykyiset palveluthan pitää tietenkin olla kotiovella jo heti kohta. Ja ne käytännön työkalut sitten, nehän eivät ikään kuin pysy minkään yhden toimialan sisällä, vaan kyse on nimenomaan poikkitoiminnallisesta yhteistyöstä. Jos ajatellaan sitä identiteetin vahvistamista, niin tähän nyt kuuluu nämä tämmöiset alueiden profilaatiotyöt, aluebrändääminen kenties, ja siinähän on vain taivas rajana. Monia erilaisia keinoja sitten voidaan käyttää näiden tavoitteiden eteenpäin viemisessä. Esimerkiksi erilaiset tapahtumat, kulttuuri, viestintä, nämä kaikki. No sitten sitä, mitä perinteisesti on tehty maankäytön suunnittelun yhteydessä, niin ollaan juurikin operoitu näitä maankäytöllisiä rakenteita, teitä, joukkoliikennettä, kevyttä liikennettä, koulujen sijaintia, päiväkotien sijaintia, jne. Ja ikään kuin tarkkailtu ja ennakoitu sitten niiden mukanaan tuovia vaikutuksia. Kun taas sitten niihin ikään kuin paikallisiin tarpeisiin on vastattava nopeasti. Ja kauppakorkeakoulun kanssa, kun tekee yhteistyötä, niin siellä kerrotaan, että kuulkaa, palvelua on mahdollista myydä vain, jos sille on tarve. Jotakin esineitä voi myydä ja markkinoida aika pontevasti, mutta palvelua vastaanotetaan ja hankitaan vain, jos sille on tarve. Jotenka se tarpeiden skannaaminen on todella, todella keskeistä. Mutta sitten toisaalta, kun jotakin palvelulupauksia annetaan, niin jos kuntalaiset nähdään asiakkaina, heidän odotuksensa on täytettävä. Ja tässä on huomattu sitten ikään kuin aluebrändäystyössä muun muassa se, että sen todellisuuden, mikä siellä alueella vallitsee, niin on todellakin vastattava sitten sitä brändiä. Tämä on yhtä lailla totta, kun ajatellaan yrityksiä asiakkaana kuin asukkaitakin. Elinvoimakunnassahan ikään kuin toivotaan sinne alueelle molempia.
Ja meidän ikään kuin tutkijoiden keino jäsentää ja mallintaa näitä, tätä toimintaa oli se, että viisveisasimme näistä kunnan rakenteista ja katsoimme ihan sitä toimintaa, toimijoita, niiden välisiä suhteita. Ja todettiin, että no ok, täältähän alkaa muodostua erilaisia verkostoja. No, yksi niistä ehkä muistutti jotenkin sitä tapaa, jolla se kunta sillä hetkellä organisoitui, niin kuin hallintotieteilijöiden mielestä. Ja nämä muut sitten olivat selvästikin epämuodollisia verkostoja, mutta että mielenkiintoista oli se, että ne kaikki olivat olemassa yhtä aikaa. Ja soveltuivat selvästikin erilaisiin käyttötarkoituksiin. Tässä tulee kyllä mieleen, että tulevaisuuden kunnan johdon täytyy olla varsinainen mestari, ikään kuin orkestroi sitä työvoimaansa, että hänen täytyy hyvin sävykkäästi osata tunnistaa se, että mitä on tarkoitus tehdä ja sitten ikään kuin laittaa joukko jalalle juuri oikeanlaisessa yhteistyömoodissa. Jos nyt ajatellaan, että identiteetin vahvistamiseen tähdättiin tällaisella profilointi- ja brändäystyöllä, viestinnällä, tapahtumilla, kulttuurilla, niin sitä tehtiin tällaisessa ikään kuin jaetusti hallitussa verkostossa, jossa kaikki olivat tunnistaneet yhteisen tavoitteen, mutta toimivat aika itsenäisesti, kuitenkin hyvässä yhteistyössä. Tämä oli aika, sanotaan, niin kuin demokraattinen verkosto. No sitten, jos ajatellaan sitä perinteistä maankäyttöä, joka tähtää näiden vaikuttavien rakenteiden aikaansaamiseen, niin on ihan selvää, että koska siinä puhutaan isoista investoinneista ja resurssien ohjelmoinnista pitkällä aikavälillä, niin siinä täytyy olla tietyllä tavalla sellainen osapuoli, joka pitää sitä käsissään. Ja tämä olikin nyt se, joka sitten eniten näistä verkostoista muistutti tällaista perinteisesti johdettua organisaatioa, ikään kuin edestäpäin johdettua organisaatioa. Toki sitten pieniä haasteita saattoi esiintyä siinä kohtaa, kun muut verkostot ikään kuin ryhtyvät tekemään tällaisen kanssa yhteistyötä. Ja palvelumuotoilussa ikään kuin se kuvio näytti siltä, että on joku yksikkö, joka toimii sitten tilaajana ja on näitä soluja tai ryhmiä, joilta pyydetään. Tämä on se ketterä, mutta kuitenkin ketterä tapa ikään kuin vastata niihin tarpeisiin. Ja nyt sitten mennään kohti käytäntöä ja syvemmälle näihin havaintoihin. On olemassa tämmöinen kuin työnteoria. Siis kaikkihan tekee kunnassa töitä. Kunnan johtoa myöten ja toimialan johtoa myöten. En nyt ole ihan kirvestä kädessä, mutta kyllä se työntekoa on mitä enimmässä määrin. Ja tämä teoria on syntynyt sitä kautta, että jenkkitutkijat ovat tarkastelleet isoja kansainvälisiä yrityksiä ja niiden kehityskaarta ja ikään kuin tutkailleet sitä, että millä tavalla se työnteon tavat ovat kehittyneet ajan saatossa ja sen yrityksen muuttuessa. Tässä on siis niin kuin eräänlainen historiallinen sävy, mutta minun oma väitöskirjani näytti tuolla kaupunkisuunnittelun kontekstissa, että jälleen kerran löytyy myös organisaatioita, joissa nämä kaikki ovat yhtä aikaa käytössä. Se vaan vaatii sitä, että meillä on tosi osaava johtaja, joka osaa ikään kuin soittaa ja käyttää sitä työkalupakkiansa. Niin, että kun hän on tunnistanut sen keissinsä, hän sitten poimii sieltä sopivan työtyypin ja prosessin ja lähtee sillä eteenpäin sen ryhmänsä kanssa. Nämä työtyypit eroavat toisistaan sen suhteen, että ketä siinä on mukana, millaista yhteistyötä ne tekee, minkälainen se työprosessi on.
kuinka asiakaslähtöistä se on, minkälaisia ikään kuin markkinatarpeisiin sillä vastataan. Ja no, näitä muita sitten katsotaan tarkemmin. Mutta nyt tässä mä haluaisin ne heittonopat kohta kehiin, koska näihin on oikeasti vähän vaikea päästä sisään tällä tavalla niin kuin abstraktisti niminä, niin ryhdytään miettimään ihan käytännön kannalta. Et sellaisten esimerkkien kautta, jotka on kaikille tuttuja. Ja nyt, kun mä sanon teille, että kun tehdään käsityötä, mä toivoisin, että joku heittää teistä minulle esimerkin siitä, että mikä arjen esine tai palvelu tuotetaan käsityönä. Ja nyt ripeästi. Mä ajattelin, että ruoka tehdään käsin, ainakin minä teen. Hyvä. Mä kysyn vielä perusteluja. Miksi ajattelet näin? Olet ihan oikealla jäljellä, mutta että... Miksi ajattelen näin? No ainakin eilen tein makkarasoppaa ja kuorin perunat käsin, niin kyllä mä ajattelin, että se on sitä käsityötä. No hyvä. Joo, oikein hyvä esimerkki. Tämä riittää tästä. Kampaaja. Kiitos. Itse asiassa tätä esimerkkiä käytän itse usein opiskelijoiden kanssa. Näiden myötä jo varmasti pääsitte kiinni siihen, että mitä se käsityö onkaan. Eli varsinkin nyt sitten, kun siellä kampaajalla istuu, niin sinä asiakkaana saat esittää toiveet, jotka kampaaja sitten räätälöi, ja sinä saat sen juuri toivomasilaisen tuotteen. Toki aikaa kuluu aika paljon, varsinkin jos täytyy vähän väriä laittaa ja leikataan uutta mallia sinun toiveisiisi. Ja kyllähän se sitten hintalappuakin kasvattaa kovasti tämän tyyppinen työ, mutta ei se mitään, kun lopputulos on uniikki, eikö näin? Myös sieltä kaupunkisuunnittelun kontekstista voidaan tunnistaa tällainen työskentelytapa, joka soveltuu erityisesti sellaisiin uniikkeihin kohteisiin, jotka vaatii erityisen huolellista tarkastelua. Kulttuurihistoriallisesti arvokkaat kohteet on tyypillisesti tällaisia, että ne on yksinkertaisesti räätälöitävä, muun muassa ne asemakaavat. Tässä on siis esimerkki täydennysrakentamiskohteesta, jossa olemassa olevan kulttuurihistoriallisesti arvokkaaseen miljööseen sovitetaan kerrostalo ja samalla sitten otetaan kulttuurikäyttöön sellainen ikään kuin unohdettu huvilarakennus ja vielä tuodaan esiin sitten sen arvoja siinä ympäristössä. No käytännössä, siis jos katsoo näitä tämän tyyppisiä asemakaavoja, niin niissä on mitään yksityiskohtaisempia kaavamääräyksiä muun muassa, siis todellista räätälöintiä. Mutta lähiympäristön suunnittelu voi olla juuri tällaista, jos se tehdään tarkasti. Joskus historiassa kaupunkisuunnittelussa kaikki on tehty tällä tavalla. Ja toisinaan kuulee juttuja siitä, arvioita siitä, että toinen kaupunki harrastaa enemmän räätälöintiä kuin toinen. Kenties esimerkiksi siksi, että asemakaavaprosessi siinä kaupungissa kestää pidempään kuin jostakin toisaalla, jossa ei ihan yhtä tarkkaan räätälöidä. No, siis räätälöinti on ainakin kallista, mutta sillä saa hienoa laatua, jos siihen on varaa. Massatuotanto tai sarjatuotanto, nyt taas noppakehiin. Antakaapa minulle esimerkki siitä, että mikä tuote tai palvelu arjesta on taatusti sarjatuotettua. Ei voi mennä hirveästi pieleen, rohkeasti nyt vaan. Sukat. Hyvä. Kyllä. Kunhan ei ole kyse villasukista, siis, jotka on anoppi neulonut. Kyllä. Sukat, aivan. Ja minulle sattuu tässä silmään aika monta exact samanlaista tuoliakin tässä salissa. No näillä esimerkkeillä me jo päästään eteenpäin. Mikä
minkä vuoksi sinä arvelit, että sukat voisivat olla sarjatuotettuja? Niitä tehdään sukkatehtaissa. Tehtaissa? Joo, mitä siellä tehtaassa tapahtuu? Siellä niitä menee linjalla ja auttakaa mua. Joo, olet menossa aivan oikeaan suuntaan. Linjalla menee paljon sukkia. Mitä on lopputuloksena? Samanlaisia sukkia. Joo. Ei, niitä myydään paljon. Joo, kyllä. Ja etkä varmaan ihan hirvittävän, minä en ainakaan ole kovin kranttu, kun ostan sukkia. Että minulle kelpaa sellaiset sukat kuin mitä kauppa minulle tarjoaa. Joo. Näin. No tässä oli ne peruspeksit, jotka liittyvät sarjatuotantoon. Tällaisiakin esimerkkejä löydetään sitten kaupunkisuunnittelun kontekstista. Eli voidaan ajatella, että sellaiset yritystonttikaavat esimerkiksi, jossa tehdään kaiken varalta ikään kuin sinne varastoon olemaan asemakaavoja ja odottamaan sitä, että yritys ottaa yhteyttä ja kertoo, että haluamme sijoittua juuri tänne. Toki myös asuntotuotantoa varten voidaan tehdä tällaista, mutta ikään kuin käsitykset siitä toivotusta asuinympäristöstä ja toki myös toimintaympäristöstä, niin ne muuttuu. Ja niin kuin on tietyllä tavalla syytä kyseenalaistaa se, että kuinka paljon etukäteen voidaan tehdä. Ainakin tämän työtyypin kanssa täytyy olla varovainen, koska jos oikein tehokkaasti sarjatuotetaan asemakaavoja kuntaan, niin A, se on kallista. B, jos ne kaikki sukat ei menekään kaupaksi, niin rahaa meni hukkaan. Ja toisaalta sitten ne eivät kenties vastaa ihan kaikkeen toiveisiin. Mutta mikäli teillä on aktiivinen elinkeinoasiamies, joka jatkuvasti käy vuoropuhelua siellä kentällä ja tarkkailee paitsi potentiaalisia asiakkaita, niin myös kilpailijoita, ja on todella niin kuin terävä käsitys siitä, että mitä uskalletaan sarjatuottaa, niin mikä jottei. Se on tehokasta, edullista, ja mikä siinä, jos se kelpaa asiakkaille. Mutta kun kaikille ei kelpaa, niin mikä sitten eteen? Ihan sen räätälöitenkään ei voida kaikilta osin palata, vaan on syytä ikään kuin miettiä, että miten voidaan suunnitteluprosesseja kehittää. Tätä mä en pyydä teidän nyt ikään kuin esimerkille tämän, koska tästä en minäkään ihan heittämältä löytäisi arjen esimerkkiä. Mutta kaupunkisuunnittelun esimerkkejä kyllä löydän. Nimittäin silloin, kun ne vanhat konstit eivät päde, ne pitää kehittää juurikin uusia. Ja kaupunkisuunnittelussa ja kaupunkikehittämisessä ne kohdentuvat justiinsa ikään kuin niihin pullonkauloihin siellä yhteistyössä. Jos ollaan tunnistettu joku sellainen ongelma, esimerkiksi se, että lähiympäristön laatu ei vastaa asukkaiden toiveita, niin mitenkä sitä suunnitteluprosessia voitaisiin kehittää niin, että se vastaisi? Tässä on tehty sellainen yksinkertainen temppu asemakaavoitusprosessissa, joka niin kuin sieltä 50-luvulta lähtien peräisin olevassa hierarkkisessa lähestymistavassa ensin lähtisi liikkeelle niin, että asetetaan ylätason tavoitteet. Sitten koko ajan lähestytään kohti maan pintaa ja tarkennetaan suunnitelmia sitä mukaan, mutta jos näin tehdään, niin sittenhän se lähiympäristön suunnittelu jää ihan vihoviimeiseksi. Ja saattaa olla, että kaikkia niitä ikään kuin laadullisia tavoitteita ei tullut edes asetettua siellä prosessin alkuvaiheessa. No tässä kehittämiskohteessa tehtiin niin, että kun ensin oli saatu ne ihan niin kuin rakenteelliset asiat selväksi, niin heti seuraavaksi, ennen kuin mietittiin kiinteistörajoja tai varsinaista asemakaavan laadintaa, tehtiin tosi yksityiskohtainen lähiympäristösuunnitelma. Eli kyse oli siitä, että sitä prosessia hienosäädettiin. Ja lähiympäristön ikään kuin suunnitelman avulla pystyttiin jo keskustelemaan asukkaiden kanssa niistä asioista, jotka ovat heidän arkeansa lähellä.
niistä asioista, jotka ovat, joista heillä on jo mielipide. Vielä siinä vaiheessa prosessia, kun asioihin siis pystytään hyvin vaikuttamaan. No, tämä niin kuin työtyyppinä tämä prosessin kehittäminen on, siis tässähän mennään yhdessä kohti jotakin uutta. Siinä ensin tyypillisesti kuvataan se tapa, jolla aiemmin on toimittu. Sitten tarkastellaan sitä itsekriittisesti. Syntyneet ideat sitten viedään käytäntöön. No, toki tällä porukalla, joka tämän tyyppistä työtä siellä kunnassa tekee, niin täytyy olla jonkinnäköinen mandaatti ja mahdollisuus myös sitten vaikuttaa niihin työskentelytapoihin. No, tätä kautta se kaupunki ja kuntahan oppii. Ne tulokset jää pysyvästi sinne työhön. Mitä ihmettä on massakustomointi? Tässä kohtaa mä otan riskin ja taas pyydän ne nopat kehiin. Antakaapa minulle käytännön arjesta esimerkki, joka on massakustomoitu. Kustomointi nyt edelleen tarkoittaa selvästikin jotakin. No, enpä vielä kerro enempää. En ole varma, onko tämä semmoinen, mutta voisiko silmälasit olla? Voi olla. Miksi tulet tähän ajatukseen? Haluatko taustoittaa? No, koska siellä on joku prosessi, että ne tehdään jollain tietyllä samanlaisella sapluunalla, mutta kuitenkin ne tehdään aina yksilön tarpeiden mukaan. Hyvä, olet täysin oikealla jäljellä. Tuleeko jollekulle muulle tätä myötä nyt sitten toinen esimerkki mieleen? Palvelupuolelta en tiedä. Mutta tulee mieleen nykyiset pankkivakuutuspalvelut, mitkä ennen oli pulkkia ja nyt konttorit tulee kotiin illalla, kun sinulla on paras aika ja mietitään palveluita juuri kohde henkilölle. Mä pidän tätä luentoa myös tuolla arkkitehtuurin tiedekunnassa. Tässä vaiheessa mä sanoisin, että sinä harppasit jo seuraavaan työtyyppiin. Nimittäin, kun kyse on massakustomoinnista, niin tuolla tavalla taas palataan ikään kuin juurille niiden asiakkaiden pariin, mutta massakustomoinnissa edelleen ollaan siellä tehtaassa. Eli oikeastaan siinä prosessissa, että on olemassa joku tietty määritelty prosessi, jolla kuitenkin pystytään tuottamaan yksilöllisempää lopputulosta. Eli massaräätälöinti, sehän on tämän toinen nimi. Alueiden käytön suunnittelun kontekstissa, tai oikeastaan kaupunkikehittämisen kontekstissa, jos siihen nyt liitetään palvelunäkökulma, olkoon kyse sitten tässä vaiheessa yritysten palvelusta, niin voi tarkoittaa esimerkiksi tällaista. Ja kunnat ja kaupungithan ovat myös maankäytön suunnittelun kontekstissa vapaita kehittämään epävirallisia uusia työkaluja itsellensä. Siis meillä on tietenkin lain säätämä hierarkkinen juridinen kaavoitusjärjestelmä, jolla taataan ne niin kuin lain edellytykset hankkeiden toteutukselle, mutta se on hirvittävän joustava järjestelmä toisaalta. Mikään ei estä teitä luomasta epävirallisia työkaluja omiin tarpeisiin. Tässä on nyt yksi esimerkki siitä, jossa hyödynnetään ajatusta massakustomoinnista. Eli siinä on luotu ensin alusta, eli alue. Visio siitä, että millaiseksi tämä alue kehitetään. Minkälaisia osasia siinä on. Niillä kullakin on omalaisensa profiili, vielä ikään kuin pienemmässä ja hienommassa mittakaavassa. No, mitenkä tätä sitten mahdetaan käyttää? Tämän kyseenomaisen kaupungin tapauksessa, niin kun yritys tai kenties asukasryhmä, joka haluaa rakennuttaa ryhmärakennuksen itselleen, ottaa yhteyden kuntaan. He ottavat yhteyden yrityspalvelujohtajaan, jolla on käytettävissään tällainen työkalu, joka on laadittu yhteistyössä, tiiviissä yhteistyössä maankäytön suunnittelijoiden kanssa.
Hän perehtyy ensisijaisena asiakkaan tarpeisiin, kuuntelee tarkalla korvalla ja miettii sitten, että no näihin teidän tarpeisiin ne vastaisi parhaiten juuri tämä kulma, jolla on tietynlainen profiili. Siihen kuuluu tietynlaiset palvelut, tietynlainen ympäristö, tietynlainen toimintaympäristö kenties. Sellaisia muita yrityksiä, jotka toiminnallaan tukevat sitten teitä. Tai tässä te olette erityisen näkyvällä paikalla. Tai tällä kohtaa teidän yrityksenne työntekijöille olisi tarjolla erityisen laadukasta asumista. Eli oikeastaan kyse on siitä, että aluetta tuotetaan yhdistelemällä esivalmistettuja moduuleita. Sitä tahtia, kun asiakas ottaa yhteyttä. Tämä on tehokas ja nopea ja tietyllä tavalla joustava tapa toteuttaa suunnitelmia. Tässä nyt sitten ikään kuin se elinkeinopolitiikan osa kunnan hyvinvointia korostuu. Ja aletaan puhua aluebrändäyksestä, viestinnästä, näin. Mutta jotta niihin ikään kuin saakka päästään, niin ne alueet on syytä profiloida todella huolella. Eikä se tarkoita vaan sitä, että sitä tehtäisiin elinkeinopoliittisin perustein. Päinvastoin. Todella tärkeää, jotta se ikään kuin koko alueella vaikuttava väkimäärä, väkijoukko ja toimijajoukko sitoutuvat sen alueen tulevaisuuteen, kokevat sen omakseen ja kehittävät sitä, niin täytyy saada osallistua sen alueen tulevaisuuden määrittelyyn ja profilointiin. Tämä esimerkki on Vantaan Akselista, joka on sellainen monimuotoinen alue. Joo, kyllä se on yritys- ja työpaikka-alue, mutta siellä on myös asumista. Siinä vaiheessa, kun tätä tutkimusta tehtiin, niin sitä oli jo profiloitu 9 vuotta. Ja työ eittämättä jatkuu siellä edelleen. Jotenka se profilointiprosessi on itse asiassa jatkuvaa. Eikä pikavoittoja ole sitä paitsi luvassa. Mutta sillä tavalla saadaan kestäviä tuloksia, joka sitouttaa toimijat sitten sen alueen tulevaisuuteen. Tätä samaa ikään kuin massakustomoinnin periaatettahan voidaan yhtä lailla hyödyntää yhdyskuntien rakentamisessa. Jos käsille tulee jotakin elementtejä, resursseja, innovaatiohankkeita kenties, niin voidaan miettiä, että no minkä yhdyskunnan parhaaksi tämä sitten voisi olla. Ja yhdyskunnatkin voivat profiloitua, tarjota siis erilaisia elinympäristöjä erilaisille elämäntyyleille esimerkiksi sen mukaan, että millaiset lähtökohdat siellä nyt maantieteellisesti ensin on, mitä se luontaisesti kykenee tarjoamaan se alue. No niin, nyt sitten isoin kiinnostuksen kohde tyypillisesti kohdentuu tähän yhteiskehittelyn työtyyppiin. Nopat kehiin nyt. Mitä on tuotettu yhteiskehittelemällä? Hyvinvointiklinikka. Kiitos. Joo, Sari Rautio Sitrasta. Esimerkiksi Tampereen se tunneli. Se tuotettiin allianssimallilla. Kyllä vaan. Siinä oli tiivistä yhteistyötä ja tavoitteet saavutettiin ja ohitettiinkin. Mutta kuka siinä oli asiakas? Kaupunki sanottiin. Kaupunki, joo, aivan. Ja kaupunki oli siis prosessissa mukana. Kyllä, joo. Tuleeko teille mieleen jotakin sellaista, mikä olisi yhteiskehitelty niin, että siinä on loppukäyttäjä, siis kaupunkilainen mukana? Joku sairaala jonnekin päin Suomea. Missä se oli, kun tehtiin uusi sairaala? Mm.
nyt kun on ollut paljon Vantaan esimerkkejä, niin esimerkki Vantaalta esimerkiksi tämmöisen ulkoilualueen kehittäminen. Eli hahmotettiin yhdessä erilaisia käyttäjäprofiileja ja sitten näiden käyttäjien kanssa mietittiin heidän tarpeitaan, ideoitiin ja sitten ne ideat laitettiin suunnitelmiin ja siellä vielä sitten yhdessä arvioitiin niitä suunnitelman erilaisia ratkaisuja ja nyt se toivottavasti sitten menee toteutukseen, että ainakin yksi asia siellä on jo toteutunut. Hyvä, mä kysyn sulta vielä jatkokysymyksen. Jatkuuko tämä teidän asiakassuhteenne? No itse asiassa minä olen kovasti sanonut, että sen pitäisi jatkua, että nyt meillä on käynnistynyt kaavatyö ja toivottavasti sitten siinä päästään jatkamaan sitten näiden käyttäjien kanssa sitä keskustelua. Yhteiskehittely nimittäin äärimmilleen määriteltynä tarkoittaa sitä, että loppukäyttäjä asiakas on jatkuvassa vuorovaikutuksessa sen palvelun tuottajan kanssa. Eli näiden välille muodostuu tietynlainen symbioosi. Puhutaan myös siitä, että consumers ovat tulevaisuudessa prosumers. Tämä nyt edellyttää sitten avoimuutta puolin ja toisin. Sekä rohkeutta siltä loppukäyttäjältä kertoa tarpeistaan tai antaa seurata itseään, omaa toimintaansa ja palveluntuottajan sitten tehdä siitä johtopäätöksiä, mutta mikäli ihan äärimmälleen ymmärrettynä yhteiskehittely tarkoittaa myös sitä, että se loppukäyttäjä vaikuttaa siihen, että millä tavalla sitä työtä tehdään. Niin kuin teoria on tätä mieltä, että se voisi tulevaisuutta olla, niin se tarkoittaa myös sitä, että kunnan ja kaupungin on ikään kuin avattava oma toimintansa. Avointa dataa nyt koko ajan saadaan lisää, hyvä niin. Mutta ihan yhtä läpinäkyvää ei vielä kaikilta osin ole se, miten se kunta ja kaupunki toimii. Me tutkijat olemme toki sitä tehneet, mutta se vaatii vähän vaivan näköä, että pääsee näitä mallinnoksia tekemään. Ja sitä paitsi rohkeutta kunnalta ja kaupungilta, koska mehän olemme tutkineet juuri teidän toimintaanne. No mutta tosiaan niitä keissejä ja työskentelytapoja yhteiskehittelyyn voidaan sitten kehittää vaikka mitä. Mielikuvitus on rajana, mutta yksi asia niille on yhteinen. Juurikin se, mikä tuli jo tässä erillisessä esimerkissä ilmi, asiakkaan on voitava päättää, milloin on yhteydessä. Ja milloin hän ikään kuin antaa aikaansa sille asialle. Se tarkoittaa sitä, että on oltava olemassa joku selkeä alusta, jota kaikki osaavat käyttää, jonne on aina pääsy. No, tässä nyt on sitten yksi kaupunkimalli esimerkkinä. Siitä on voitu tehdä erilaisia skenaarioita. Mutta sitten mielenkiintoinen asia on se, että sieltähän voidaan avata erilaisia mahdollisuuksia aina auki yhteiskehiteltäväksi. Ja tämä on nyt sitten ikään kuin kunnan rohkeudesta kiinni, mitä se voi tai uskaltaa avata yhteiskehiteltäväksi. Toki tässä nyt sitten kiinteistön omistajalla on paljon sanottavaa, plus asiaan vaikuttaa myös se, että jos siihen on tarkoitus siihen kohteeseen kytkeä innovaatiotoimintaa, niin sehän maksaa. Ja ihan kaikkialla, kaikilla paikoilla siihen ei yksinkertaisesti ole varaa, koska sen täytyy myös olla jotenkin kannattavaa. Tai sitten meillä oli täällä Sitrakin, sitä täytyy jollakin tavalla erityisesti tukea. Kiitoksia ja minä juttelen tosi mielelläni kuntien kanssa sitten lisää teidän toimintamalleistanne ja lähdetään niitä kehittelemään ja miettimään. Hyvä, kiitoksia ja aplodit seisten. Tästä nousi monia ajatuksia, että miten tätä voidaan hyödyntää myös muussa kuin kaupunkisuunnittelussa, että palvelujen suunnittelussa ja juuri tämä rohkeus, että miten uskalletaan ottaa sinne asiakkaat mukaan. Että, itselle tuli mieleen semmoinen, että entäs sitten kun tehdään uutta aluetta, jossa ei ole asukkaita, miten asukkaat osallistetaan siihen?
Digitaalisuus onneksi tarjoaa meille uusia mahdollisuuksia, mutta tämä on haastava tilanne. Pelaaminen voi olla joku sellainen tapa, jossa ei niin kuin välitöntä intressiä kohdistu vielä sille alueelle, mutta... Hyvä. Otetaan sieltä. Nyt pakko jatkaa, mutta vaihdan toisen hatun päähän, eli Hämeenlinnasta. Ja meillä on nimenomaan kaupunkisuunnittelua Hämeenlinnassa tehty sillä lailla, nimenomaan hyödynnetty pelejä. Lähdettiin yhtä keskusta-alueella olevaa uutta, tai keskustassa olevaa uutta asuinaluetta suunnittelemaan tämmöisen pelin kautta. Me saatiin siis Australiasta asti kommentteja ja palautetta siihen ihan tavallisilta ihmisiltä, jotka halusivat lähteä rakentamaan sitä. Tämä on ihan ehdottomasti täysin mahdollista jo nyt. Hyvä, sieltä tuli vastaus. Eli sitten vaan pelaamaan. Ja tietysti tässä niin kuin se ajatus justiin, että kyseenalaistetaan ikään kuin valmiita rakenteita ja muutetaan sitä. Ja kyllähän se vaatii meiltä sitten toimijoilta, kaupungeilta sitä rohkeutta ikään kuin mennä sinne taka-alalle ja ehkä niin kuin olla vähän niin kuin vain se alustaja ja mahdollistaja. Heräisikö muita ajatuksia ja kysymyksiä, joita haluatte välittömästi kommentoida? Joo, ole hyvä. Hei, mä olen Maarit Luukkaa Turusta. Meillä kehitettiin tämmöinen aluekehittämisen malli yhdessä Raklin kanssa, ja siinä oikeastaan oli monia näitä elementtejä, joita näytit tuossa niin kuin hyvinvointipalveluiden ja identiteetin ja sitten ympäristön näkökulmasta. Eli sielläkin meillä oli lähtökohtana se, että meidän valtuusto halusi, että Pernopansion aluetta lähdetään kehittämään. Liittyy moneen syyhyn, mutta että monella indikaattorilla se on sellainen alue, johon oli niin kuin syytä tarttua. Ja sitten yhteistyössä Raklin kanssa sit lähdettiin hakemaan sellaista mallia, jolla voitaisiin sitä aluetta katsoa, mutta että tavoitteena oli saada malli, jota voidaan hyödyntää sitten alueiden kehittämisessä laajemminkin. Ja se oli aika mielenkiintoinen prosessi, koska me siihen todellakin haluttiin mukaan sekä kuntalaisia että meidän kaupungin virkamiehiä, mutta myös sitten sitä yksityistä puolta, sitä elinkeinopuolta ja vahvassa asemassa sitten totta kai ne niin kuin yhteisöjen ja sitten näiden asukasyhdistysten näkökulmia. Ja tämä keskustelu oli tosi hedelmällinen ja juuri tästä niin kuin yhteenliittymistä, että miten me saadaan niin kuin hyvinvoinnin näkökulmasta sitä keskustelua vahvistettua tämän yksityisen omistuksen kuntalaisten ja sitten palveluiden lähestymistavasta, niin se oli varmaan semmoinen oppimisprosessi meille ja varmasti niin kuin kuntalaisten osallistumista siihen niin kuin edelleenkin voisi vahvistaa. Siinä tulee aina nämä perinteiset kysymykset, että kuka sitten on kuntalainen ja kuka edustaa, ja tämän tyyppisiä asioita pystyttiin ratkomaan. Ja edelleen totta kai sen, niin kuin sen yksityisen omistuksen näkökulma, että tämäkin on semmoinen alue, jolla on paljon ihan peruskorjaustarvetta, että miten me saadaan sitten ne asukkaat motivoitumaan niiden asukasyhdistysten kautta siihen alueen kehittämiseen, kun me halutaan sitä hyvinvointia ja elinvoimaa kasvattaa sillä alueella, niin ihan näihin peruskysymyksiin täytyy lähteä ratkomaan. Mutta se on ollut sillä tavalla mukava prosessi, että vaikka se oli nyt niin kuin tämmöinen kertaluontoinen vähän työpajatyöskentelytyyppinen, niin me kuitenkin saatiin sieltä ulos sellaisia toimenpideehdotuksia, joista osa oli semmoisia aika helposti toteutettavia, osa hyvinkin pitkän tähtäimen asioita, ja sitten ollaan päästy tämän Turun mallin kautta niitä kehittämään. Eli kuntalaiset on hyvin paljon nyt jo aktivoituneet sillä Pernopansion alueella, koska siellä on hyvin vahvasti otettu tämmöinen osallistava lähtökohta. On lähdetty hakemaan niitä asioita, joita he haluavat ja tarvitsevat. Liittyy se sitten ympäristön turvallisuuteen, kutenpa vaikka nyt sitten metsäpubia on lähdetty hakemaan, koska hiukan on ollut ongelmatiikkaa siinä, että ketkä siellä ostarilla pyörivät. Tai sitten, että on lähdetty laituria kehittämään, jotta pääsy sinne merelle paranee. Ja tämän tyyppisiä niin kuin konkreettisia asioita on tehty. Mutta myös sitä elinvoimaa identiteettiä on lähdetty miettimään. Ja se onkin aika paljon niin kuin monimutahoisempi asia. Mutta että esimerkiksi taiteen kulttuurin kautta on lähdetty niin kuin miettimään valotaideteoksella, taiteen tuomisella tälle alueelle. Ja siinä on asukkaat ollut hyvin vahvasti mukana ja löydetty niitä asioita, joita he haluavat. Sitten tämmöisiä pitkän tähtäimen asioita on sitten niitä, joita meidän täytyy miettiä, että miten me saadaan sieltä löytyä tällaisia selkeitä tyhjiä kohtia siitä yhdyskuntarakenteesta, joita pitää täyttää.
ja miten me saadaan sitä asukasrakennetta muutettua niin, että elinvoima kasvaa. Et esimerkiksi, että tämmöinen selkeä visio tuli siitä, että me tarvitaan tämmöinen korkean tason asuinalue sinne täydentämään. Tämän tyyppisiä asioita, mutta hyviä esimerkkejä tuossa, miten mekin voitaisiin jatkossa sitten siinä aluekehittämisessä niin kun miettiä tätä prosessinäkökulmaa, niin tuli esityksessä. Mielellään. Hyvä, kiitoksia. Annetaan vielä Sarille aplodit. Ja seisten. Pientä taukojumppaa. Hyvä.